hirveä hampaaton läski on täällä nyt maistamassa tämmöstä säärioisen eväs kana et paska ne ateriaa. Kyllä epäilyttävä tuoksu, mutta jotain rehuja tänne tungettu lisäksi, mutta no, kokeillaanpas maistaa. Aika paljon mausteita tässä ainakin on. No ei, mä paha ole. Haju vaan vähän oli omituinen. Tätä voi. Ja arvonnat antaa 3/5. Ja tämä tulee nyt syötyä hyvinkin loppuun. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin me otetaan pieni sosasola sero. Tiiväs hyppy. Noin. Kosketelkaa toisianne, niin se on moro.